Ai. Moi. Mulla just nyt alkoi särkeä hirveästi päätä. Onks Mirkku kotona? Sepon luona. Ai se löysi sut sieltä saunasta. Mä luulin, että se uskoi mua, kun mä sanoin, että sä oot kaupalla. Sitä naista ei panika. Edes Seppo. Eihän tää nyt näin voi jatkua. No ei todellakaan. Sä et oo turvassa edes omassa kodissasi. Mä kerron asiasta poliisille. Meidän täytyy puhua sille. Tähän on tultava loppu. Mirkun on aika lähteä. Helvettiin. Hei, juo paska. Olkaa hyvä ja poistukaa täältä. Ja heti. Niin? Isällä olisi vähän asiaa sulle. Mun täytyy hioa tässä vähän taktiikkaa ennen kuin aloitan. No mahtaa olla virallista, kun tarvitsee oman sanansaattajan mukaan. Mirkku, ennen kuin mä lyön sua, mä toivon, että sä pidät turpas kiinni ja kuuntelet, mitä meillä on sanottava. Juu, totta kai. Niin kun, sä olet ollut täällä meillä jo kauan ja... Sä olet vanha Kusi vittu. Ja minä haluaisin lyödä sua. pesäpallomailalla. Usko pois. Se taitaa Tampereelle lähteä olla kohta lähellä. Oi Ismo! Mitä? Oi. Mirkku, Sä olet niin vittu. Läski paska. kasan, että mun kyrpä ei enää seiso. Mä oon nauttinut tällä olostani koko sielullani. Niin Ja varmaan, että joo. me yhteistuumin saatiin taltutettua se yksinäisyys. Joo. Ja mä oon niin iloinen, että te annoitte mun asua täällä kotonanne. Ja mä jään nyt kyllä mielelläni tänne. No voi vittu.